Kiitos minunkin puolestani pääsystä tilaisuuteen. Ja tässä on ollut ihan erinomaista keskustelua. Mä olen ollut täällä taustalla vähän hiljempaa, mutta hyvää keskustelua, hyviä esityksiä ja vähän niin kuin useammaltakin kantilta lähestytty tätä iltapäivän teemaa, hybridiä. Ja jos mä itsestäni nyt sen verran sanon tähän alkuun, niin on siis nimi on Petri Miina ja Atealla ratkaisumyynnissä esitystekniikan saralla digitaalisen työpaikan niin kuin tehtävissä ja miettimässä näitä esitysteknisiä kokonaisuuksia. Ja 5 vuotta on nyt ollut Atealla ja itse asiassa sekaannuin AV-alaan vuonna 1989 rakentamaan silloiseen Suomen videotekniikkaan. Päädyin töihin ja siellä tehtiin videoneuvottelujärjestelmiä. Ja täytyy sanoa, että ajat on hieman muuttunut siitä, tai tekniikka ja ajat on hieman muuttunut siitä vuodesta 1989. Että monenlaista hybridiä silloinkin jo ajateltiin ja suunniteltiin, mutta se ei ole ollut sillä tasolla kuin se on tällä hetkellä. Mulla oli aikomus pitää vähän toisen tyyppinen esitys, mutta tässä on tullut niin hyvin tätä asiaa, että mä en niin kuin ala kertaamaan ja toistamaan sitä, mistä Heikki ja Tero ja Ari tuossa jutteli aikaisemmin. Eli ihan samoja asioita mullakin oli tuossa esityksessä, mutta koitetaan tulla pikkusen ehkä eri lähestymiskulmalla tähän. Eli Ateasta muutama sana. En pitää kalvosulkeisiä olla pitämään, mutta me ollaan pohjoismainen konserni, toimitaan Pohjoismaissa ja Altiassa norjalainen on emoyhtiö ja Suomessa on sitten tytäryhtiö. Kaikkiaan 7500 työntekijää, kohta 100 toimistoa ympäri Pohjoismaita ja Altiaa. Eli aika isollaan mennään. Suomessa 12 toimipaikkaa, 350 miljoonaa liikevaihtoja ja 500 työntekijää. Ja kaiken tyyppistä mä oon sitten tässä tämän AV-tekniikan tai esitystekniikan saralla. Se on semmoinen alue, joka laajenee aikamoista vauhtia. Tarpeet vaan lisääntyy ja tämä korona-aika ja hybridiopetus tai hybridiopetuksen tarpeet, niin ne kun tuli, niin se vaan, tai kokoustamisen tarpeet, niin sehän vaan lisääntyi entisestään, että vauhti kiihtyy aika kovaa vauhtia. Mutta tämä varsinainen päivän teema, eli hybridiopetus, niin tässä tuli ihan hyviä esimerkkejä siitä miten tiloja voidaan kameroilla ja mikrofoneilla varustaa ja näyttää. Miettiä sitä, että miten se opetus saadaan hoidettua niin, että se opettaja tuntee olonsa kotosaksi ja sillä on sellainen tunne, että se opettaa sinne läsnä olijoille ja etänä olijoille. Ja sitten ehkä enemmän vielä se, että miten ne etänä olevat niin saadaan siihen mukaan siihen tilanteeseen ja niille sellainen tunne, että ne on mukaan siinä opetuksessa. Hiukan on haastetta sun mikrofonin kanssa. Se nyt jotenkin vähän häilyy toi ääni ees sun taas. Häilyykö? Onko mä liian kaukana? Se voi olla sinun pieni semmoinen sukellusefekti, että ollaan niinku välillä vähän niinku sukelluskypärän alla. Joo, hyvä kun sanoit. Mä puhun vähän tarkemmin. Tässä on läppärin kamera ja mikki käytössä, ei mitään sen ihmeempää. Eli mennään ihan perusvarustuksella. Mutta joo, huikkaan vaan väliin, jos on kuulumisen kanssa ongelmia, niin en puhu täällä itsekseni. Mä olen nämä jutut itseltäni kuullut sen verran moneen kertaan, että ei ole tarvetta enää itselleni toistaa. Mutta joo, siis hybridiopetusta lähestytään nyt tässä ja miten Ateasta lähestyi, niin me on tehty niitä luokkia, hybridiopetusluokkia, hybridikokoustiloja, hybridivaltuustosaleja ja kaiken tyyppistä tällaista hybridiä, missä päästään etänä mukaan ja voidaan osallistua siihen
ja niin kuin jos mennään tuonne valtuustopuolelle ja kokouspuolelle, niin siellähän tulee sitten ihan tämmöisiä saavutettavuuspykäliäkin, jotka on jo ihan lakisääteisiä asioita, mutta nehän ei tavallaan liity tähän hybridiopetukseen muuten kuin ehkä se, että sitä pohdiskellaan käsittääkseni edelleenkin, että pitääkö siellä, jos etäpäässä ei ole opettajaa, niin riittääkö siihen koulunkäyntiavustaja siellä etäluokassa siihen opetukseen osallistumiseen ja tämän tyyppisiä asioita. Niitähän tässä ei ole nyt sivuttu ollenkaan. Eli jos on kaksi luokkaa osallistuu samaan opetukseen ja opettaja on vaan toisessa päässä, niin onko se niin kuin ok? Vai pitääkö olla opettajat molemmissa päissä tai opettaja toisessa päässä ja koulunkäyntiavustaja toisessa päässä ja, tai tämän tyyppisiä asioita. Mutta tämä hybridiopetus itsessään, niin meillä on tämmöinen käyttäjälähtöinen lähestymistapa tähän ja Atellahan on oma edutiimi, eli meillä on opettajataustaisia ihmisiä töissä miettimässä meidän muiden kanssa näitä opetukseen liittyviä asioita. Eli jos mä mietin sitä tekniikan kannalta ja pelaan sitä tekemistä ja rakentamista ja suunnittelua siihen, niin se meidän edutiimi miettii sitten sen opettamisen kannalta. Esimerkiksi käytön opastukset sitten, kun joku järjestelmä on rakennettu, niin meillä antaa tekniset kaverit antaa sen teknisen käytön opastuksen, kertoo mitä mistäkin valikosta löytyy ja miten tätä käytetään ja kulettaa tämän tähän, niin se tekee sitä tai ei tee tätä. Mutta sitten meidän edutiimeläiset opettaa sen opettamisen kannalta sen, miten se kannattaisi se oppitunti vetää ja mitä niin kuin hyviä ja huonoja juttuja siinä ehkä on. Ja ne osaa kommentoida sitä ihan eri tavalla kuin minä sitten kommentoin sitä niin kuin tekniseltä puolelta. Se on osoittautunut erinomaisen hyvin toimivaksi yhtälöksi. Opettajat puhuu keskenään omaa kieltään ja tekniset kaverit puhuu omaa kieltään, niin siitä saadaan ihan hyvä kombinaatio aikaisemmin. Chattiin on tullut. Tuliko kysymys vai kommentti? Täällä tuli kommenttina Heikiltä, että kahden tai useamman luokkatilan yhtäaikainen käyttö on juuri se, mikä on käytössä Novia AMK:lla. Joo, näin se varmasti on ja tämmöisen hybridiopetuksen niin kuin yleisin tarve, mitä meilläkin on, mitä niitä on paljon, jonkun verrankin jo tehty, niin on tuossa sanoa paljon, jos niitä on kymmenittäin. Perusluokkia on tehty kuitenkin tuhansia tai 10 000, mutta on nimenomaan se, että pitää yhdistää uskonnonopetusta tai kieltenopetusta tai jotain sellaista, mitä niin kuin enempi mennään tämmöiselle, puhutaan haja-asutusalueesta, niin kunnassa oppilaiden määrät vähenee ja luokkakoot pienenee, niin sit saadaan niitä yhdistämällä jotain opetuksia aikaiseen. Ja silloin siinä yhdistetään yleisesti ottaen niin kun samasta koulusta 2 luokkaa tai vierestä koulusta 2 luokkaa tai vierestä kunnista 2 koulua tai otetaan maailmalta joku toinen siihen mukaan. Tässä on nyt esimerkki tällaisista viimeisimmistä etäopetustiloista, joita me on tehty. Nämä on niin kuin osoittautunut hyvin kustannustehokkaiksi ja hyvin käyttökelpoisiksi, jos näin voi sanoa. Käytettävyys on todella hyvä ja tavallaan niin kuin ne, ketkä sitä on päässyt käyttämään, niin palautunut todella positiivisesti. Eli tässä on niin kuin tämän konseptin ajatuksena on se, että meillä on opettajalla iso kosketusnäyttö, on se nyt sitten jalustalla, pyörällisellä jalustalla tai seinällä. Yleisesti ottaen siinä on korkeussääntö. Ja sen kosketusnäytön kaverina on tämmöinen, mä näytän kohta vähän tarkemmista tekniikkaa, ei mennä kauhean syvälle siihen, koitetaan ennen niin puhella tästä käytettävyydestä. On tämmöinen Teams-koodekki, Teams-huonelaite, eli tämä on Teamsin ympärille rakennettu. Toki tämä voidaan rakentaa muunkin ympärille, mutta Teamsin ympärille rakennettu hybridiopetustila. Sitä järjestelmää hallitaan sillä Teamsin huonelaitteella, eli se on mukana siinä opetustapahtumassa, siinä kokouksessa,
jos kokoukseksi tai oppituntia sanoo. Mutta tuo luokka on mukana siinä. Opettajalla on kosketusnäyttö. Läppäri saa olla jossain tuolla sivupöydällä, millä hän tekee omia juttujaan tai ei tee. Sillähän voi tuolla kosketusnäytöllä mennä verkkoon ja hakea sieltä sen sähköisen opetusmateriaalin ja pyörittää sen oppitunnin pelkästään tuosta kosketusnäytöltä käyttämättä omaa läppäriä ollenkaan. Sen opettajan apuna on täällä katossa. Kattoon on asennettu, näkyy tuossa pikkukuvassa tarkemmin, vastakkaisiin suuntiin osoittavat näytöt. Eli opettaja näkee sen etäpään, kaikki ne Teamsin osallistujat ja niiden viittaukset, kädennostot, niin se näkyy tuolta myötäkatselunäytöstään. Ja noi oppilaat näkee sen saman kuvan sieltä omalta näytöltä tuonne oppilaiden suuntaan. Eli oppilaille jaetaan se etäosallistujien kuva, jotta tulee sellainen tunne, että ne, ketkä ei nyt päässyt siihen oppitunnille mukaan, niin ne on kuitenkin siinä mukana. Ne on siellä näytöllä näkyvissä. Opettaja näkee ne ja muut oppilaat näkee. Opettaja hoitaa sitä opetustaantosta kosketusnäytöltä. Kaikki, mitä siinä esitetään ja siihen piirretään, siirtyy natiivisesti sinne Teams-laitteelle ja sitä kautta sinne etäpäähän. Ei tarvita enää, jos ei halua välttämättä sitä tositaulua tai läpitaulua siinä vieressä pitää ja siihen esittää, niin kosketusnäytössähän on valkotaulutoiminto. Piirretään siihen tai sitten piirretään suoraan sen esityksen päälle kommentteja ja se siirtyy sellaisenaan suoraan ilman mitään sen kommenttia kameraratkaisuja niin sinne etäpäähän. Eli se opetustilanne yksinkertaistuu ihan oleellisesti, kun sen oppitunnin pystyy käynnistämään tuolta. Tässä kuvassa se näkyy, se on nyt tuolla kosketusnäytön vieressä, opettajan ja kosketusnäytön välissä, niin se on tuolla tuollaisella apupöydällä, niin on se Teams-huonelaite, josta siis se kokous käynnistetään, niin järjestelmä käynnistyy automaattisesti. Mutta se siihen niin opetukseen liittyvä tai opetustapahtumaan liittyvät asiat tapahtuu tuolla kosketusnäytöllä, ja sitä kuvataan täällä näiden apunäyttöjen yhteyteen asennetulla kameralla ja mikrofonilla. Se, että minkä kokoinen se luokkatila on, niin se tietysti vaikuttaa niihin kameran ja mikrofonin ratkaisuihin, muussa näihin konferenssin laitteilla, niin niistähän voidaan räätälöidä siihen sopiva. Se, että halutaanko ottaa täältä näiden näyttöjen takaa tai joka takaosasta poimia kaikki äänet vai ei, niin se aina vaan riippuu siitä, että minkälainen se tila on ja mikä ikäisiä opetettavia siellä on. Sieltähän voi tulla aika paljon hälyä, jos niitä ei saada niin kuin hallittua kuvia. Sinne otan tulla chattiin kysymyksiä lisää. Täällä itse asiassa muutamat jakaa yhteystietoja, joutuvat poistumaan tästä kesken kaiken, niin tulee kiitoksia ja muita. Eli ei varsinaisia kysymyksiä vielä tässä vaiheessa. Hyvä. Eli tällaiselle setupille näitä nyt tehdään, voisi sanoa, että kiittyvään tahtiin. Eli tässä on käynyt useammassakin paikassa niin, että kun yksi on tehty mallikappaleita, niin me puhutaan pokeista, proof of conceptista, ja sitä on siellä vähän aikaa testailtu, niin sitten niitä tehdään, kun aletaan monistamaan. Ja yhtenä isona syynä on tietysti se, että tämähän on todella simppeli järjestelmä kustannustehokassa ja nopea pystyttää. Ja jos on kosketusnäyttöjen kanssa tottunut pelaamaan tai vaikka ei olisikaan, niin todella helppo käyttöisi. Eli niin siirry katossa. No. Tässä on tämmöinen Ville 5V. Mä tykkään tästä kuvasta. Me piirrettiin tämä silloin joskus aikoinaan, kun me tätä alettiin suunnittelemaan. Tämähän on ihan meidän oma konsepti. Ei mistään kopioitu, vaan tyhjästä polkastu meni. Tässä näkyy tämä juttu, kosketusnäyttö on tuolla etuseinällä ja se Teams Rooms. Kopanelaite, hallintalaite on tuossa opettajan pöydällä. Näytölle voidaan laittaa kakkoskamera, joka kuvaa sitä oppilaita. Ja sitten katossa on apunäytöt tai myötäkatselunäytöt kumpaankin suuntaan, jolloin se saadaan
saadaan niin kuin ne etänä olevat näkyviin opettajalle, jotta näkyy ne viittaukset ja irvistelyt tai hymyilyt. Ja sitten luokassa olevat oppilaat näkee sen etäpään osallistujat. Ja sitten tämän setin yhteydessä on kamera, joka kuvaa sitä opettajaa, joka pyörii siellä tai ei pyöri, vaan hoitaa sitä opetustaan siellä kosketusnäytöllä. Ja sitten vaihtoehtoisesti voidaan ottaa se kakkoskameran kuva, joka kuvaa niitä oppilaita. Etäpäähän voidaan lähettää vaikka kummankin kameran kuva, jos ei haluta lähettää mitään kontenttia tuosta kosketusnäytöstä. Eli kaikki nämä muutokset, mitä lähetetään ja mitä näkyy missäkin, niin tapahtuu tuon Teams Rooms-laitteen näytöltä. Eli se on tämmöinen, siinä on 10-tuumainen kosketusnäyttö. Ja sitten käytännössä tietokone, joka ei tee mitään muuta kuin pyörittää sitä Teamsia, Teams-kokousta, niin yhdellä napilla liitytään tai käynnistetään opetus ja yhdellä napilla siitä irtaannutaan. Ja sen kaverina on sitten tämmöinen EPTZ-kamera tai mikä vaan kamera. Se aina valitaan sitten tietysti sen tilakoon mukaan. Tarpeeksi isolla kennolla varustettu elektroninen kamera, niin siinä on se kuvakenno on niin iso, että siinä pystyy poimimaan osan siitä kuvasta näkyviin ja käyttämään sitä niin kuin esitettävänä kuvana. Ja sitten tietysti tuo kosketusnäyttö. Periaatteessa tämä setti tuohon sitten ne apunäytöt sinne kattoon kiinni ja se on kaikki siinä. Mulla ei ollut tästä tään enempää. Mä vähän tuosta matkan varrella poistin niitä kalvoja, joissa puhuttiin samoja asioita kuin kollegat tuossa aiemmin. Mä ajattelin, että säästetään kaikkien aikaa ja vaivaa, että puhuta samoja asioita moneen kertaan, koska ne tuli varsin kattavasti ja ammattitaitoisesti käytyä tuossa äsken jo esille tai niin läpi. Hyvä, kiitos Petri esityksestä.